Open sijoittajakoulu on edennyt siihen vaiheeseen, että me ollaan opittu osakkeista ja rahastoista aika tosi paljon. Ja nyt laajennetaan reviiriä sellaiselle alueelle, mikä on ainakin mulle itselleni ja todennäköisesti sulle myös pikkusen tuntemattomampi. Jutellaan siis korkoja valuuttamarkkinoista. Tervetuloa Jari Hännikäinen OOPelta. Kiitos. Miten, tuo korkomarkkina, se meidän käsityksen mukaan, tai näin meillä on kerrottu, että se on jopa suurempi kuin osakemarkkina, niin pitääkö tämä paikkaansa? Kyllä, todellakin. Korkomarkkinat on erittäin suuret. Että monille tulee käsitys siitä, että korkomarkkinat on vain jotain tällaisia ummehtuneita valtion tuotto mutta käytännössä siellä on paljon muitakin instrumentteja, mihin sijoittajat voi sijoittaa. Kuten tällaisia lyhyitä alle 12 kuukauden rahoitusmarkkina-instrumentteja, joiden tarkoituksena on lähinnä vain niin kassanhallinta yrityksille josta tuotto on sitten hyvin pieniä. Sitten totta kai on näitä obligaatioita sekä länsimaissa että kehittyvissä maissa, mutta sitten myös tällaisia va yritysten liikkeelle laskemia lainoja, joissa sitten on myös erilaisia riskiluokkia. Pakko avata ehkä tuo obligaatiosana, koska se on semmoinen, mitä aika usein kuulee, mutta mitä se oikeastaan tarkoittaa? No, se tarkoittaa sitä, että valtio on laskenut liikkeelle lainaa, ja se laina rahoitetaan tällaisella obligaatiolla, niin valtion lainapapereilla, jota sitten sijoittajat merkitsevät salkkuihinsa ja sitä kautta osallistuu valtion menojen rahoitukseen. No, okay. Me ollaan ollut sellaisessa käsityksessä, että, että tota, tämmöiset niin korkomarkkinat ei ole ihan niin herkkiä tämmöiselle laumakäyttäytymiselle, mitä esimerkiksi sitten osakemarkkinoilla, että kun joku hyvä yhtiö iskee yhtäkkiä alennusmyynnin päälle, niin sitten kaikki sijoittajat kiinnostuu, niin pitääkö sitä paikkansa? No kyllä se osittain pitää paikkansa, että totta kai tuolla korkomarkkinoilla nähdään samanlaista, että jossain vaiheessa sijoittajat innostuu valtavasti korkotuotteista ja sitten jollo, jossakin tietyissä olosuhteissa niin kiinnostus on huomattavasti vähäisempää, mutta tällaista niin kuin, näin voimakkaita heilahteluja, mitä osakemarkkinoilla nähdään, niin ei korkomarkkinoilla nähdäkään. Ja tässä onkin näiden kahden markkinan merkittävä ero, eli osakemarkkinoilla tuotto-odotukset on korkeammat, mutta toisaalta myös tällainen niin kuin, tuottojen vaihtelu on hyvin voimakasta korkomarkkinoilla. Tuotto-odotukset on paljon pienempiä, mutta vastaavasti sitten riskit on myös pienempiä. Eli jos käristää vähän, niin osakkeet sopii tälle riskiä ottaville sijoittajille, ja sitten korkosijoitukset on enempi tällaisille niin riskiä karttaville niin kuin pääomansa vähittäiseen lisäämiseen tähtäville sijoittajille. Okei, okay. mitä kautta sitten, jos on ihan tämmöinen niin pien sijoittaja, niin mitä kautta pääsee korkomarkkinoihin kiinni? No oikeastaan kaksi hyvää konstia on olemassa, eli voi sijoittaa joko rahastoihin, kuukausittain tai isommalla kertasummalla, jolloin saa tämän niin kuin, hyvin hajautetun korkosalkun kätevästi hommattua itselleen. Toinen vaihtoehto on sijoittaa ETFien kautta. Sitten jos pätäkää onkin vähän enemmän, niin minkälaisia vaihtoehtoja sitten löytyy sijoittajalle, joka on korkomarkkinoista kiinnostunut? No sitten löytyy enemmän näitä niin kuin, yrityslainoja, voi ruveta ostamaan suoraan, mutta se on todellakin sitä niin kuin, enemmän institutionaalisten sijoittajien kenttää se yrityslainojen ostaminen. Joo. No, no. Miten sitten valuuttakauppa, jos mennään siihen, mitenkä, mitenkä valuutta homma toimii? Ilmeisesti ei niin, että Forexilta käydään hakemaan hakea, tota, niin, dollareita ja sitten viedään ensi viikolla takaisin. Että no kyllä näinkin voi tehdä, mutta siinä niin tuot <laughs> on hyvin, hyvin, heikot, että totta kai siinä val valuutta myy ja ottaa oman osansa ja silloin se ei käytännössä niin täysmääräisesti valuutta liikkeet realisoidu sinne piensijoittajan tuottoin. Mutta lähtökohtaisesti valuutta niin suoraan mun mielestä kannattaa sijoittaa. Eli kannattaa olla joku instrumentti, minkä arvon nousuun uskoo. Ja siinä yhteydessä ottaa esimerkiksi valuuttanäkemystä. Eli jos näkee, että vaikka pankkiosakkeet Ruotsissa on houkuttelevasti hinnoiteltuja, niin sitten voi ostaa Ruotsin pörssistä näitä pankkiosakkeita ja saada sitä kautta sitä valuuttariskiä sen Ruotsin kruunun ja euron välisten arvonmuutosten kautta. Mutta täytyy korostaa aina tässä valuuttasijoittamisessa sitä, että se tuo ylimääräisen riskin. Eli vaikka se liiketoiminta siellä Ruotsin pankkisektorilla esimerkiksi menisi hyvin, niin jos kruunu heikkenee merkittävästi, niin kun nämä kruunut kääntää euroiksi, niin tuotto saattaa järki huomattava huonoksi euro-pohjaiselle sijoittajalle, kuten meille kaikille. Okei, eli jos ei, jos ei siirre riskiä, niin, niin välttämättä tämä ei ole sit se instrumentti kuitenkaan? No ei välttämättä, että aina on olemassa myös euron määräisiä sijoituksia, joissa tämän valuuttakurssiriskin voi suoraan välttää. No minkälaisia tuotteita, tai siis onko valuuttakauppaan olemassa jotain tuotteita? Millä tavalla siinä on helppo päästä jotenkin käsiksi? No niin kuin sanoin, suoraan niihin valuuttoihin ei mun mielestä kannata sijoittaa. Että tietysti meilläkin on olemassa OPlla tällainen op dollarirahasto jonka kautta voi päästä hyötyyn sitten taalan taala niin arvonmuutoksista. Mutta siellä myös sisällä on sitten näitä niin kuin joukkolainoja, rahamarkkinapapereita, jotka niin määrittävät lopulta sen tuotto, tuottokehityksen. Kuinka paljon Suomessa on sellaisia sijoittajia, jotka, jotka valuutan kanssa pelaa, Osaatko yhtään arvioida sitä? No suurin osahan sijoittajista sijoittaa myös ulkomaille, jolloin he epäsuorasti on alttiita tälle valuuttakurssiriskille. Mutta mitään niin kuin, konkreettista lukumäärää en osaa sanoa tässä. Jos äh, vielä jutellaan noista korkoasioista äh, hieman, niin nyt on tosi pitkään puhuttu, että nyt ollaan otettu matalan koron aikaa. Ja niin kuin korot esimerkiksi asuntolainoissa on ollut hirve, hirvittävän matalat. Niin kumpi on sitten korkosijoittajan kannalta hyvä juttu, se että ne korot on alhaalla vai se että ne on korkealla? Kyllähän korkosijoittaja lähtökohtaisesti haluaisi korkeita korkoja, eli silloin pääsee hyötyyn siitä niin korkotasosta, joka tuottaa suhteessa suurempaa niin korkovirtaa sinne salkkuun. Mutta pitää myös muistaa se, että korkojen, korkotason ja niiden korkoinstrumenttien välillä on negatiivinen korrelaatio, eli silloin kun korkotasot laskee, niin korkoihin sijoittaneet ihmiset pääsee hyötyyn siitä arvonmuutoksen kautta. Ja tämä on niin tärkeä elementti, mikä on selittänyt tätä korkosijoitusten hyvää tuottoa aina tuolta 80-luvun alkupuolelta alkaen. Mutta no todellakin kaukaset on ne ajat, isät ja kaikki muut muistelee, kuinka 90-luvun alussa korot oli korkealla ja korkosijoituksesta sai isoja tuottoja, niin todellakin tilanne on muuttunut hyvin erilaiseksi. Eli Saksan valtionlainoissa korkotasot on tällä hetkellä negatiivisia. Eli tämä tarkoittaa vain piensijoittajille sitä, että jos niitä näihin instrumentteihin sijoittaa ja pitää ne erääntymiseen asti, niin se tuotto on negatiivinen. Okei. Okay. No mutta pitäisikö siitä huolimatta sitten myös piensijoittajalla olla salkussaan niin kuin esimerkiksi tämmöisiä rahastoja, jotka sijoittaa korkoihin? No kyllä mä sanoisin, että kannattaa olla. Ja tässä taustalla on se, että kaikkia munia ei kannata laittaa samaan koriin. Eli osakemarkkinoilla niin on tapana nousta voimakkaasti, mutta sitten kun tulee heikommat hetket, niin myös laskee voimakkaasti. Ja silloin kun osakkeet laskee, niin tyypillisesti korkoinstrumenteista on saanut suojaa jopa positiivisia tuottoja. Ja se on auttaa niin kuin, tasaan tätä salkun pitkän aikavälin kehitystä. Eli se on se päälogiikka, minkä takia korkosijoituksiin kannattaa sijoittaa. Joo, hajauttaminen, se on ehkä semmoinen termi, mikä tässä on aika monta kertaa tullut ilmi ja pätee tässäkin asiassa. Mitä sä suosittelisit, jotta me saataisiin tämä niin kuin hajautus tehtyä hyvin, niin mikä olisi semmoinen helppo tuote meille, mihin me voitaisiin tutustua? No joku korkorahasto tai korko-ETF. Eli se olisi siinä mielessä hyvä teidän kannalta, että se tasaisi tätä salkuvaihtelua pitkällä aikavälillä. Eli vähentäisi riskitasoa. Totta kai se tarkoittaisi myös siitä, että tuotto-odotukset hieman laskisi, mutta sitten voi nukkua yönsä paremmin. Ei tarvitse mahan kestää niin paljon happoja kuin tuo osakemarkkinoilla täydellä painolla mennessä. Me ollaan kysytty kaikilta vierailta vähän myös sitä, että minkälaisia sijoittajia he itse ovat, niin mitenkä sun kannalta, onko sulla kaikki rahat sitten tuolla korkomarkkinoilla vai? No itse asiassa tällä hetkellä on hyvin vähän rahoja korkomarkkinoilla, on ollut aika tällainen niin tuottohakunen ihminen, mutta salkkua täytyy ilman muuta tasapainottaa siihen suuntaan, että näitä korkoinstrumentteja sinne tulee sitten jatkossakin. Mahdollisesti yrityslainojen kautta, eli yrityslainoissaan tilanne on se, että ne on niin tällaisen valtion obligaatio- ja osakkeiden riskien välissä, yritysten liikkeelle laskemia, jolloin käytännössä sen tuoton kehitys riippuu tästä yrityksen tilanteesta. tuotto on ihan kohtuullisen hyviä ja varsinkin kun ottaa huomioon, että riski on huomattavasti pienempi kuin osakesijoituksissa. Mm. Eli sulla on ilmeisesti sitten suoria osakkeita jonkun verran salkussa, jos olet tämmöinen riskaabeli sijoittaja tietyllä lailla. Kyllä, oot Kyllä. No. juurikin No mutta jos vertailet niin kuin, tavallaan, jos mietit niin kuin itse niin kumpi on helpompaa, se osakekaupan käynti vai se niin kuin, että näiden korkomarkkinoiden lähdetään mukaan? mä melkein sanoisin, että ne on yhtä helppoja. Eli suuri huomio totta kai kohdistuu osakkeisiin just siitä syystä johtuen, että niiden tuotto on korkeampi. Mutta aivan samat lainalaisuudet, hajauttaminen ja pitkä horisontti pätee myös näihin korkomarkkinoihin. Eli jos on osakerahastot tuttuja instrumentteja, niin silloin myös korkorahastot sopii hyvin siihen kylkeen. Hei, kiitos oikein paljon ja tosiaan lisää tietoa kaikessa sijoittamiseen liittyvästä löytyy sijoittajakoulun muista jaksoista.